ja Musavisaa. Tervetuloa jälleen mukaan. Tämä on koko perheen jännittävä musiikkitietokilpailu, jossa sinun täytyy tietää, mistä maasta seuraava musiikkinäyte on kotoisin. Tänään meillä on studiojoukkueena Saksan joukkue. Tervetuloa! Te siis siellä kotona. Kirjoitatte postikorttiin kyllä, jos olette samaa mieltä studiojoukkueen kanssa. Jos olette eri mieltä, kirjoitatte vain korttiin ei ja lähetetään sen tänne meille. Ja palkinnot ovat loistavia. Sarina, ole hyvä! Tuttuun tapaan kaikkien oikein vastanneiden kesken arvotaan upeita kummeli-teepaitoja. Olemmeko valmiit? De l'avion, je pourrais manger maintenant. Vous gémirez ma Dieu, je ne regrette rien. Vive la Renault, vive la Peugeot, vive la Paris, vive la Tour d'Eiffel. Ma cœur, j'ai oublié, on patoque, la verre le jus dedans, elle est le jambon. Berre les bidons, ou la billon, bébé, je t'aime, mon amour, j'ai plus le temps, je l'ai dans bien, là-bas, je voudrais le bien, oh je t'aime, ma gueule, Gidon, Bijon, oublierai, vive la Paris, vive le Renault. Ja siinä oli tämänkertainen musiikkinäytteemme. No niin, Saksan joukkue on valmis. Mikä on vastauksenne? Ja, Kanada! Sitten ei muuta kuin kortti postiin. Tavataan jälleen viikon kuluttua.